Tervetuloa uuteen videoon. Jos haluat skipata seuraavan Jäp-festin, mä tuun selittää. No, riippuu vähän näkökulmasta, onko se turhaa paskaa vai ei. Mutta jos haluat skipata, niin skippaa tohon näytöllä olevaan aikaan kohtaan. Viime kerrasta on vähän aikaa, varsinkin siitä kun mä oon omaa turpaani näissä videoissa näyttänyt. Sille on muutama syy, pari syytä. Ensinnäkin mulla on ollut vähän muut bisnestä. Ja mä en oo silleen priorisoinut videoiden tekemistä. Vaikka taas hiljattain mulla on ollut kyllä aikaa. Enemmän kuin tarpeeksi. Laiskuus on aika iso tekijä sitten kanssa, että miksi mä en oo näitä hetkeen tehnyt. Mutta no, nyt mä oon tässä ja ihan ekan mä haluan kiittää 423 tilaajasta. Niin kuin vitu, mun viime spesiaali oli 50 tilaaja, no se oli 3 vuotta sitten. Mutta niin kuin, tämä video alunperin piti olla 100 tilaaja spesiaali. Ja sitäkään mä en ole ihan varma, että milloin mä tuun saavuttaa sen määrän. Ja nyt mulla on niin kuin 4 kertaa se määrä, 400 yli tilaajaa. No siis ne varmaan suurimmaksi osaksi tuli tosta videosta. Aika moni niistä sen videon katsojista oli ulkomaalaisia. Se oli tommonen lyhyt shitpost-video. Sen voi katsoa kuka tahansa. Tai siinä ei ole niinku semmoista kielimuuria. Niin mä en tiedä, sit jotenkin se saavutti jonkunnäköistä suosioa, mikä on kanssa aika saatana hullua. Joo, ei siitä kai sen enempää. Ihan hieno juttu. Uskokaa tai älkää. Mä en oikeesti ihan kokonaan unohtanut tätä kanavaa. Ja mulla on pari videoa on työn alla ollut aika pitkään, mutta yksi niistä on kuvattu kokonaan. Yksi video se ei ole ihan kuvattu kokonaan, se pitäisi viimeistellä, en lupaa mitään. Mutta tarkoitus olisi, että mä viimeistelen vähintään se kuvaamisen nyt tässä kesän aikana. Niin tosiaan 2 videoa ainakin, yhdestä mä en tiedä, mutta 2 on semmoista in real life IRL videoa, jotka on suurimmaksi osaksi kuvattu, ei ole valmiit. Mä en todellakaan ole mitään aikataulua. Mä koitan tehdä näin. Okei. Nyt pitemmittä puhetta. Siinä oli aika pitkä puhe, mutta pitemmittä puhetta nyt varsinaiseen videoon. Eli, voi jumalauta. Tässä on muutama juttu, mitkä mä aion yhdistää tähän lasiin 400 tilaajan kunniaksi. Okei. Siinä lukee 423, mutta sovitaan, että se on 420. Koska, Okei. 420 tilaajan kunniaksi. Mä aion tehdä pienen shotin. Se ei ole mikä tahansa shotti. Mä koitin kaupasta etsiä ahjoa, koska no tietäjät tietää miksi, mutta sitä ei löytynyt valitettavasti, joten joudutaan tyytymään tähän. Mä oon aika varma, että mä oon testannut tätä videoa. Firedemon, kohtalaisen varma. Joka tapauksessa aivan saatana vitun tulista. Ja voi vittu, en oo tätä innoa. Olkoon tää mun rangaistus siitä, että mä en oo ladannut 5 kuukauteen video. Joo, eli tässä on 3 ainesosaa. ES, jumalten juoma, Firedemon, tää vittu, kastike. Vähän, ainoastaan vähän, koskekorvaa, ei paljon. Missäkään järjestyksessä, musta on, että mä pistän eka tämä. Tää ei vittu. Pieni konteksti, tää ei oo just ostettu, tää on ollut mun jääkaapissa jonkun aikaa, mut en mä usko, että se tulisuus on sit hävinnyt mihinkään. Herra vitu jumala. Ai niin. Sitten tää rinkki tulee olemaan aika perseestä, niin tässä on maitoa. Sitten varalta. Tämä. Nyt mä oon kuullut jotain huhupuhetta. Ja mulla on jopa päin naamaa kehdattu sanoa. En muista mitä videoa tää väite koski. Mutta se meni kutakuinkin silleen, että mä laitoin jossain videossa lusikkaan jotain kastiketta. Siis siinä oli joku pieni leikkaus. Ja mulla kehdattiin väittää, että se oli feikattu. Niin otetaan sitä nyt sitten ihan yhdellä vitun kertaa. No niin, nyt ei jää sitten mitään epäselväksi. Tässä on tämä kastike. Joo. No niin. Otetaan sitä nyt kunnolla saatana. Tää on ehkä vähän liikaa. No niin, nyt ei ole mitään epäselvää. No niin. Ja älkää huoliko. Se henkilö, joka kehtas sanoo näin, hänet on hoidettu. Hänestä ei tarvi enää huolia. Varsinkaan poliisia. Okay.
Joo. Joo. Sitä sitten tuo viina. No en mä tiedä voiko sitä viinaksi sanoa. Tässä on 20%. Ottaen huomioon, että kello on nyt 5 iltapäivällä, niin ehkä se on ihan hyvä, että siinä enempää. Tätä ei tuu paljon aset. Hyi juma, pitulau, ei saatana, mitä ei tekee. 50 tilaa spesiaalissa mä join 5 shottia. 400 tilaa spesiaalissa mä join 1. Mut mä luulen, että tää 1 tulee olemaan tarpeeksi. Sitten. Hyi vittu, mä unohdin tähän tempu. Se ei tuohu, jos tekee näin. Hyi vittu. Ei saatana, minkä näköistä. Mä pistin vähän vitusta liikaa kastiketta. Mä koitan finishaata koko shotin. Mä koitan vetää se kokonaan, mut niin, en... Okay. No taas ei ota hajuu. Se pitää vaan vittu. Se pitää vaan niellä. Malja 420 tilaajalle. Hyi vittu. Hyi saatana. Hyi vittu. Mitä mä etän? Hyi saatana. Vittu, hyi saatana. Mikä? Se vitu polttaa koko ajan enemmän. Ai saatana. Ei jumalauta. Okay. Mä vertaan. Hyi vittu. Nyt palskaa. Näin voi laittaa tube. Herra Jumala. Hetki. Ai että. Puolet jäi. Sanokaa mulle, mitä sanotte. Mä en oo juomassa tota. Kyllä se oli koskettava juoma. Diigipalvelle tuli kyllä saatana tippa linssiin. Tuo haju meinaa tuoda uudestaan. Ja nyt kävi semmonen homma, että tää on mun kunnon kamera yli kuumeni. Mä joudun käyttää tätä toista. Ei se mitään. Tuo vitun sairasta touhua. Ei mene jatkoa. Jos ei tullut selväksi, niin ei mene jatkoa tää juoma. Eli Firdemon teelusikallinen sitä. 2-3 teelusikallista kossuu. Loput TS. Ja senkään en vittu suosittele testaamaan. Ja toiseksi en tuu enää ikin. No en tiedä miksi mä tekisin tämmöstä juomaa ellei videolla, mut jos mä olisin muuten erehtynyt, niin nyt en. Eli joo, tää ei ikinä koskaan mene jatkoon. Se oksennus, mikä seuras, mä väitän, että oli paremman makusta kuin se itse juoma. Okei, nyt mä oon honest, mä oon nyt rehellinen. Se ei ollut niin tulista kuin mä odotin, mut sitäkin karseempaa. Musta tuntuu, että se kossu ja
se kuitenkin kohtalainen vitu tulisuus. Niin oli huono vitu yhdistelmä. Mä en tiedä. Tää ES, vaikka se onkin jumalta viisaista juoma ja saatan hyvä, mutta se jotenkin käynnistää jotain. Mä en tiedä, se on vähän outo juoma. Se ei ollut hyvä lisäys tässä. Arvio. 0/5. Ei. Jos mun on pakko antaa sille jostain piste, se oli siisti näköinen juoma. Itse se ei ollut. Siinä lillu jotain paskaa. Mutta väri oli ok. Mikään muu ei. Mä ehkä muissa tapauksissa, kaikessa muussa tapauksissa pyytäisin anteeksi, että jouduitte katsomaan ton. No itse asiassa, niin. Ette joutunut, te klikkasitte tähän vitu videoon. Ja varmaan vielä sen takia, että mä oletan, että mä tuun laittaa thumbnailiin kuvan tosta herkästä hetkestä. Jota mä en pyy mistään anteeksi. Kiitos tosiaan 423 tilaajasta. Ja ensi videossa.